mietittiin, että mitä pystytään tekemään sillä samalla asenteella, mitä ollaan aina ennenkin, että yritetään tehdä jotain uutta ja erilaista, tavoitella jotain uusia unelmia. Ja sit lähdettiin jonkin ihan uuteen suuntaan ja siis samalla vanhalla asenteella, minkä mä jo kirjoitin ylös 2008 loppuvuodesta. Mä manifestoin tällä lailla. Se on sama asenne kuin mikä tänä päivänäkin. Se meni silloin näin. Kautta kiven ja kannon ja oman nimen mä vannon. En mä vietäis kenen just sinne minne mä tarvon. Liiga päättää miltä Suomi hippo kansan korvan kuulostaa. Eikä tien ole näköpiirit muuta kai ja mieti mistä jää kun mä lähden täältä. Ei syytä huole. Se päivä ei oo vielä tänään. Kun mä kuolen, se päivä ei oo vielä tänään. Mä oon tässä, pelkä minkki meidän välissä. Ihote ja taltot hinkki teillä käsissään. Raata mun maailma, sun taita kiotun. Te muusta siellä teidän mä kun nimen aina kiotun. Levyt on mun päiväkirja tilinpäätös vuodesta. Ja nuorista alkanut niiden puhua mun puolesta. On avoin viikolle, sille et voinu vuodattaa. Eikä täällä muihin ole, oikein voinu luottaakaan. Tieto lisää tuskaa, elämä on. Hey, y'all.